Remo täällä ja juu, ajattelin, että olisi hyvä päivä vihdoinkin vähän jatkaa tota matka mestaruuteen kymysysmerkkisarjaa ja sitten avaan konsolin ja tuun ja katson, että täällä on joku sisältöpäivitys taas NRistä ja sitten edellisen maajoukkue teambuildin jälkeen kävin koittamassa vaihtaa noita paitoja takaisin, niin se mun kotipaita on nyt kadonnut täältä sen sisältöpäivityksen yhteydessä, siis Ei, siis ihan oikeesti. En mä tiedä mitään ihme muutoksia siellä on oikein tehty, mutta todennäköisesti se mun top 80 pelipaidat video, niin siitä voi niinku ihan oikeesti heittää vesilintua nyt sitten. Mennään toistaiseksi tää video vaikka täällä Saksan vaihtoehtojoukkueella. Sami jotain. Eka NR-matsi taas viikkoon kohtalaiseen pomppiin. Nää kyllä näyttää vähän huonolta nää paidat. Nää tämmöset räikeen keltaiset. En tykkää. Hyvä juttu on se, että komppi on tällä hetkellä itse asiassa käynnissä, niin en mä odota niinku turhan kovaa tasoa täältä vastaan. Että ehkä mä jopa selviän ilman tappiota. Katsotaan. Juu, hyvin sanottu. Hyvin sanottu, kyllä. Nyt jinksasin itteni kyllä niin täysin. Katos. Ai, niinku hidas lähtö. AV-purkuja. Samilla kuin suoraan meidän peliin, kun A ja O. Tää on mun opuksesta sitten. Miten tämmönenkin menee tässä pelissä? Tommonen kuin löysä drag-risteri tonne kainalosta. mä vaan mussutan täällä ja tulee maaleja. Aloitukset 8-0. Joo. Jälleen kerran. Kato rankkari. Siis tuli niinku, se luistelulinja meni niin ilmiselvästi tonne oikeelle, että tää maali. Nyt pidä sen turpas kiinni. Joo, kannattaa enemmän vaan mussuttaa. Juu, tämmösiä pikku kikkoja vaan vedellään siinä jossain siniviivalla. Ei, ettekö hyvä? En enää kutis koko päivän, tulee varmaan funssa kohtaa. Oi, kato panari. Näyttää ja helppo maali. 2K17 ja Remo se vaan jaksaa editoida näitä NR-videoita täällä. Mä teen ihan samalla tavalla matkamestaruusvideoita niinku jo 3 vuotta sitten. Voitte vaikka katsoa. Löytyy sieltä tota NHL 15, matka ensimmäiseen mestaruuteen sarjasta jostain sieltä soittolistojen pohjalta. Siellä on niinku varmaan niinku melkein ihan saman niminen videokin, että NHL 15 HUT 2.8 divari. Oh, kato, kuka siellä torjuu? Ainakaan Dubnikki ollut kyllä. Joo, McDavid vaan niinku tulee huvikseen ja tekee. Hieno McKinnon. Just noin. Näin tätä Mitä toi Lundqvist tekee tuo? Mä muistan, tommonen animaatio tuli aina tietyssä tapauksessa jossain NHL... No, vanhan genin peleissä. Mä en tiennyt, että se on vieläkin tässä pelissä. Pikku diikkiä. Silti menee. Toi oli muuten lättysyöttö. Ja minäkös sillä ylpeilen täällä. Kasidivarissa heitetty lättysyötöllä, joku tekee maalia sieltä. Tää matsi hölli niin paljon, että se oli itse asiassa jopa tylsää. Doc Gamerik sanoo aina blowouttien jälkeen, some bad games, some bad efforts, mitä se sössättää? Joku hetkinen, ei se ollutkaan Doc, se oli se old chick. Joo. Kyllä mäkin sössätän täällä vähän useamminkin jotain ihan mitä sattuu. 1, 9, 3. Mulla on kyllä pelipaita-ongelma. Nää paidat olis muuten tosi hyvät, mutta no keltaiset olkatoppaukset on kyllä liian isot meikäläisen maku. Tossa, kattokaa. Rebound, sanonko mikä? Tolta etäisyydeltä ties niinku ihan minne. McDavid ihan oikeesti. Mutta annan anteeksi, mutta tämä on sentään taas kvikki. Joku ihme torjunta.
Kyllä lähtee pienestä kulmasta. Ville Leino. Se mikä biisti. Oi oi, siinä oli kyllä four passes, break any defense ja siinä kliseet tältä erää. No ei oikeesti, kyllä ne jatkuu heti seuraavassa klipissä. Huu, se lopetti pelaamisen, huu. Oho, ja sinne painuu vaan. No niin, siinä olikin sitten kaksi erää seisoskelua. Pitääkö munkin alkaa jauhaa sitä, että ennen oli kaikki paremmin. Onko mä jo tarpeeksi vanha semmoseen, että tuokaa takaisin Belleville Bullsin paidat. Make jerseys in NHL 18 great again. Oi jättä, mikä snaippi. Lähti kyllä semmosella nopeudella. Kuin helposti tää menee noihin lankoihin, jos se on 2-0. Oikeesti, Leino pistää tuommoista kutia. Vetää vaan. Mäkin vedän sit vaan. Eihän tuo sen mokkeuta mitään kiinni. Oho. Ja Jones, tuli se NHL 13 Cooper-käsi. Spider-Man-hanska, muistatteko? Tää on pelkkää throwbackia, tää mun äänärin pelaaminen näkyy. Pääsinpäs kulkettamaan sieltä huviksen ja rysty heitto. Jam, jam, jam. Kato, kun on ammatillinen drag snipe. Ei oo totta, tääkin lopetti pelaamisen. Ihan oikeesti. Oi, kato. Vastustajalla on Sly Avatar. Oho, kyllä tässä heikompaakin haukututtaa. Elää nyt mene sinne, no meneepä kuitenkin. Sean Monahan, ei. HMV-äijä pisti siis. Taas kvikki maalissa, ihan oikeesti. Mitä on nää maali? Koja kato, koitte polkea täysin laidasta. Mä muistan tuon. Tämä sijoittuminen, oho. Ei että, tuntuu, että koko ajan pitäis aivasta. Ui että. Kesken pelin. Ärsyttävää. Mene sisään, tää on 2-0, mä oon kuseessa täällä. Mistäköhän mahtaa? No sentään tää on ihan legit käyttäjä, toisin kuin ne kaksi edellistä. Niillä oli niinku hikisee 5 trofi. Oltsykki haukkuu mun pelaamista tällä hetkellä. Nyt perkelee. No niin, McDavid polje. Ja tee sitä vihreät. Kukaan ei tajunnut. Momentumilla melkein tasoin samantien. Eikö jäähyä tosta? No kyllä. Voi voi, ihan puhdas taklaus useimmissa olosuhteissa, mutta kun siinä oli Hedman vastaan Kadri, niin oho, vitonen pamahti. Mitä? Taas jäähy. Nyt on pakko tehdä. Ja sinne pamahtaa. McDavid tehnyt taas molemmat niinku ihan huvikseen. Ai se on 5-3 niinku jatkuu vai? Ok. I'll take it. Se oli niinku niin, se yritti kyllä, siis propsit siitä, että yritit, mutta 5-3 jatkuu. Tää on kyllä siis niinku ihan brutaali oikeesti, jos kävis matsissa mulle. Komarch, Krakovia, Puola, CHL-joukkue, paina. Eksoottista. Oi oi, PMY vielä. Jätkää boksiin vaan, anti painoa. Pelannut melkein koko pelin ylivoimalla. YV 3-5, vastustajalla 0-0. Maalivahti saa kakkossyötä. Mitä? Eikö? Nyt on kyllä tilastomiehet humalassa. Jaha, ylivoimalla. Vihdoinkin mä pääsin taas ylivoimalla. Ilman, että se edes niinku pelaa tällä hetkellä nähtävästi. Nyt on putki päällä. On tää hullua, kun vieraskentällä pelaa, niin kaikki vaan vuoa, kun ei saa kiekkoa pois. Kun ei syrjitä, kun on viimeinen minuutti jäljellä. Pui, melkein meni sisään. Miettikää nyt oikeassa lätkässä. Kaikki vaan seisoskelis paikoillaan siellä vastajoukkueen pelaa. No niin, eteneminen varmistettu. Joten sitten on loput pelit tässä divarissa ihan blussaa vaan. Hyökkäys oli aika vain 14 minuuttia. Pilettiin jotain. Bufflin vähän pomppi kiekko lavassa, mutta otti kuitenkin. Ja lämää siniviivalta.
Ottaa jäähyn. Ai että. Lämää siniviivalta. Tää oli niinku siis parasta mahdollista joskus jo NHL 15, että vastustaja alkaa vetelee tommosista paikoista. Siitä tiesi aina, että jahas, nyt on lumierät tulossa. On tää kyllä hieno, kun kompi aikaan täällä jatkee, että mitä tää jätkä tekee, menis sinne kompiin veivaileville sitä tattiaan. Lämäriä sieltä. Kyllä ne joku päivä menee. Mä luin niinku ihan unenpöppärässä vedellä, että mä otsin tässä. Kato, tungen naidasta täysiä ja koitti kääntyä tossa. Mut eihän se nyt auta. Tulee PM. En mä saa edes tehtyä mitään niinku legittejä maaleja täällä. Oi herranen aika, Dubnikki. Tulee semmonen lörtsi väärän käden one-timeri, niin Dubnikki alkaa levittelee patjoa. Mä oon aivan lörtsyissä itekin kyllä tällä hetkellä. Jatka vaan veivailee, että kato, pitää mua pilkkana. Se on niin kova tekijä. E-sports. Koittaako tulla päälle? No ei. No sitten vedetään. Ja hei, muuta kuulu kuin tuolin natina. Pitäisikö mun sanoa, että nati, hehe. Itellä on kohta kyllä nati. Oikeesti vaan puolet tän videon aikana tehdyistä haukotuksista on ollut feikattu. Oi jeu. Leino tehoilla välittömästi, niinku pitääkin olla. Seuraavasti varmasti tulee 6 matseja, niin tämä ei kyllä... Oi, varmaan jaksaa yhdelle videolle mauttaa, niin... Voisko? Taisinpa ehkä kaivaa vaikka striimit esille. Säästäis muuta ainakin valtavasti editointihommaa. Kukahan nyt 2K17 enää jaksaa tehdä hyvin rakennettuja videoita YouTubeen, kun voi vaan niinku striimata kaikkea, tarvii leikata mitään. Tuletko päälle? No ei, heitetäänkö lättyä? Hiano. Ei niinku suoraan ei voi vetää vastusta. Se on kielletty. Ne on kuulkaas hyvät naiset ja herrat niitä kuuluisia pukimaa. Nyt se alkaa heittelehtiä tuolla. Joo, nyt tuntuu nenässä siltä, että kohta tulee taas aivastuksen tynkyä. Mä oon jossain helvetimoisessa nuhakuumessa erää huomenna aamuna. On tää mukava pyörii tän kiekon kanssa täällä. Vastustaja ei niinku paljon efforttia tee sen eteen, että sais kiekon muuta pois. Oho, kylläpä oli kiva pyörähys siitä ja yvellä paukkuu. Hävytöntä. Ei Patrick Kaneillä saa tehdä tommosia ihmeohjauksia. Kyllä pitäisi olla paljon hienompia veivejä sieltä omasta päästä lähtien. Ei Patrick Kaneillä saa tehdä kuin kosareita. Tämähän on pyhäin häväistys. Missä realistisuus? Täällä on kyllä hiljasta kuin hautausmaalla tässä pelissä tällä hetkellä. Kuinka monta maalia tää jaksaa painaa? Hei, eihän toi ollut edes maali, mitä ihmettä. Laukaus highlight. Ootteko nyt ihan tosissas? Se on niinku merkki säälittävyydestä. Voi. Oot vetänyt aika paljon, et saanut edes maaleja niistä, joten ihan turhaan vedit. NHL 18, tää on tätä videopelaamista, niin et kuule vedä kuin vaan niistä varmoista paikoista, tai et sä muuten osaa kyllä mitään. Sitten oot vasta, katoks koittaa tota ihme glitsiä sun muuta. Glitsiä, hohoi, onko NRissä mukaan glitsejä, mitäs kummaa, minä en edes tiedäkään. Tää niinku mun sarkasmi on niin typeryttävä itsestään selvää, että typeryttään katsojatkin samalla. Pitäisikö koittaa ihan kunnon rebound-taktiikkaa ja heti menee. Ehe, maali, no ei kun se ottaa mieluummin näköjään rankkari, mä varmaan epäilen, että se hyökkäilee sieltä täysillä päällä. Joo. Täältä tullaan vaan. Nyt vaan, ei kun nyt rankkari, ok. Tää on niinku just tätä, kun se komppi on nyt ollut niinku valittavana heti vuoden alusta. Johtanut siihen, että huippupelaajat on mennyt pelaa sitä saman tien, ja sitten jos niillä on aikaa ja muuta, kun komppi on tauolla, niin silloin ne voi ehkä jotain typeriä ihme divareita vääntää huvikseen siellä.
joku komppi on käynnissä, niin se ei enää se divarissa ole ketään. Vähän siitä vielä koukku kakkosta puoli minuuttia. Loppua ei päästä lopettelee tätäkin. No niin, nyt on NRstä taas viikonlomaansa. Siis kyllä tää niinku... Vitsi tämä moti tähän NRi, siis... Kyllä tätä on niinku yhä ihan kiva pelaa, mutta jotain tästä silti kadoo. En osaa sanoa ihan tarkkaan, että mitä se on, mutta... Mut joo, kiitos niille, jotka eivät ehkä nukahtaneet tässä jossain välissä, niin... Jatkuvasti seuraa. Toivottavasti on monen tässä vielä. Okei, loppas. Vitsi, onhan täällä aina tääkin tietysti. Voi, sorvi, norjalainen. Mulla oli se jo.